Siis parastahan Jukolassa on se rento meininki ja se fiilis, että sä et oikeasti yksin täällä, vaikka se on niin oma suoritus. Se on se päätarina. Tuo on verisempää taistelua. Et ihan hirveä höntyily ei ehkä kannata. Eikä esimerkiksi 360 astetta väärään suuntaan. Tämä koko karttahomma, että se ei ole ihan sama kuin merikartta. Ei. Ei muuta kuin metsää ja nauttimaan. Puisto TV jakso 12, Porvoo-Jukola ennakko. Tässä jaksossa me mennään käymään kilpailukeskuksessa, harjoittelumaastoissa. Meillä on tosi paljon haastateltavia. Me tutustutaan Oskari Pirttikoskeen, joka on tehnyt Jukolan vaihtoaikaennusteen. Me käydään kilpailukeskuksessa juttuja läpi Heidi Liljeströmin kanssa, pääsihteeri. Jussi Aumo johdattelee meitä myöskin siellä maastoihin ja Itä-Uudenmaan yksityiskohtiin metsissä. Anton Salmenkylä on puiston valmentajana tietysti kommentoimassa myös maastoista. Jari Johansson, kilpailun varajohtaja ja hiiliviisas Jukola-hankkeesta. Ja sitten meillä on ihanat Ebbo Venlat, jotka on lähdössä ensimmäiseen Jukolaansa kotikulmillaan. Loistosettiä tiedossa ja eiköhän lähdetä liikkeelle. No voitaisiin aloittaa sillä, että kerrotko kuka olet? No mä oon Liljeströmin Heidi ja mä oon Porvoo Jukolan pääsihteerinä toimin. Nyt tässä vuoden verran olen tehnyt töitä tämän Jukolan eteen. Pääsihteerinä? Joo. Se kuulostaa yhtä vakuuttavalta kuin YK-pääsihteeri. Kerroit konseptista nimeltä Olohuone, niin mitäs meillä näkyy tässä edessä? No meidän tosiaan perusajatuksena oli suunnittelussa, että olisi niin kuin, katsojalle, joka tulee paikalle, niin aika semmoinen niin kuin olohuonemainen niin kuin kokonaisuus. Eli meillä on tulee tuon kummun eteen tulee juhlalava ja sen viereen iso skriini. Ja siinä on hyvä paikka oikeastaan koko kisan ajan olla se skriinin luona, koska ravintolapalvelut on täällä selän takana tuolla suunnassa. Ja sitten meillä on kilpailut, tapahtumat näkyy tuohon suuntaan. Skriini, juhlalava ja sitten on kaikki semmoiset niin kuin tarvittavat toiminnot, mitä niin kuin katsojat tarvitsee niin oikeastaan tällä alueella. Eli idea on vähän se, että katsoja voi viettää oikeastaan koko tämän Jukolan nimenomaan tässä. Kyllä, käytännössä näin. Että sitten kun kiinnostaa mennä vähän kaupallisen puolelle, niin sitten joutuu vähän ehkä ottaa muutama askeleen enemmän. Mutta tämä on niin kuin oikeasti tosi... Itse tykkään tästä kokonaisuudesta, kun kilpailullinen tapahtuma on tällä puolella ja kaupallinen tapahtuma toisella puolella, niin silloin me saadaan sellainen niin kuin se pääasia, mikä se on tässä Jukolassa, niin on se kilpailu, niin se saa niin kuin enemmän niin kuin huomiota mun mielestä. Et kaupallinen puoli tulee sitten siinä sivussa. Nyt jos ajatellaan sitten tätä sekä kisaajien että yleisön saapumista tänne paikalle, niin mitä siitä pitäisi ottaa huomioon? Ajatellen esimerkiksi parkkialueita, sit siirtymistä parkkialueelta tänne kisakeskukseen. Niin. No henkilöautolla tullessa, niin ajoreittihän on kiertää niin kuin Pitkäsen takakautta, tullaan tuolta takakautta Sannaisten kautta, eli sitten tie on kohtuullisen kapea, niin kannattaa varata kyllä todella hyvin paljon enemmän aikaa kuin tulemiseen, koska se todennäköisesti ruuhkautuu, etenkin Venlojen kisan aikaa, että tai ennen Venlojen viestin lähtöä, että se on niin kuin semmoinen kriittinen, mutta sitten meillä on se vaihtoehto myöskin, että voi tulla Porvooseen julkisella bussilla ja sitten semmoinen non-stop-bussikyyti tulee sitten Porvoon torilta tänne kisakeskukseen. Aivan. Ja se tulee sitten taas ihan tuonne 200 metrin päähän tuohon suuntaan. Että se on niinku semmoinen, sillä pääsee ehkä lähimmäksi kisakeskusta. Että parkit on käytännössä 1–2 kilsan päässä suurin piirtein tästä niinku kilpailualueesta. Et se on, mun mielestä se on lähellä kuitenkin. Ja kävelyparkeista, niin se on tosiaan, tullaan majoitusteltta-alueiden kautta, niin sitä voi hienosti sitten kantaa telttakamansa ja katsoa kartasta se. Ennakkoon kannattaa tietenkin katsoa kartasta se oma teltta-aluepaikka ja sitten viedä tavarat sinne ja sitten tulla tänne kilpailualueelle katselemaan vähän toimintaa. Joo. Ja siinä näkyy lähtösuora. Joo, maali ja lähtösuora näkyy siinä. Puisto TV Porvoo-Jukolan kisakeskuksessa ja todellakin kisastudiossa. Kyllä. Jari Johansson, tervetuloa mukaan. Kiitos. Me ollaan täällä Ylen kisastudiossa. Tässä on varmaan niin kuin mielenkiintoiset haastattelut sitten pari viikon päästä. Kyllä täällä väkeä on 12 tuntia vähintään paikalla. Seurataan kisan tapahtumia, seurataan maastoa ja seurataan yleisöä ja kaikkea mitä täällä tapahtuu silloin.
Todella makea paikka. Tästä näkee joka suuntaan, tuonne niin kilpailumaaston suuntaan lähtösuora tuolla ja tuolla niin teltat ja hieno Porvoon Epon maalaismaisema. Jari Johansson, mitä kaikkia rooleja sulla on tässä Jukolan järjestelyssä? No on mulla muutama rooli. Mä olen kilpailun varajohtaja ja sitten siihen samaan riemuun osuus ja yhteistyökumppani hankitaan kuuluu mulle tehtäviin tässä muutaman vuoden ajan. Ja sitten mä olen täällä kilpailukeskuksen rakentamisessa apukäsinä tekemässä tätä hommaa ja sitten semmoinen iso homma, mikä meillä on tämä meidän Hiiliviisas Jukola-hanke, niin siinä mä olen meidän projektipäällikkönä tekemässä hiiliviisasta tapahtumaa. Tästä hiiliviisaudesta haluttiin juuri jutella. Se on nyt ainakin mun korviin kuuluu, että se on niin kuin ensimmäinen kerta, kun Jukolassa nostetaan tämä todella esille. Kerro lyhyesti, mistä on kysymys nyt hiiliviisaudessa Jukolaan liittyen? Joo, tämä on hyvä. Me käytetään talteen tai tietoisesti sanaa hiiliviisaus, johtuen että me emme voi olla hiilineutraaleja, kun me tänne tullaan, meistä aiheutuu hiilijalanjälkeä joka tapauksessa. Me yritetään tehdä pienillä konkreettisilla arjen teoilla tästä tapahtumasta niin pieni hiilijalanjälki tai niin pienen hiilijalanjälkeen se on tapahtunut kuin mahdollista. Kun meillä on kuitenkin 18 000 kilpailijaa, sitten kun lyödään siihen päälle kaikki, mutta on 45 000 ihmistä paikalla, niin miten tätä voidaan tehdä käytännössä omilla ratkaisuilla niin, että se meidän hiilijalanjälki olisi mahdollisimman pieni. Siitä tästä hommassa yksinkertaisuudessa on kyse. Ja samaan aikaan ajatus, kun näin isossa tapahtumassa tehdään, niin se malli, mikä meillä rakentuu täällä, niin toivottavasti on sitten iloa ja hyötyä myös tuleville Jukolan järjestäjille ja muille tämmöisten suurtapahtumien järjestäjille. Kerta Jukola on siitä mielestä ovella tapahtuma, että tännehän rakennetaan pienen kaupunkin infrastruktuuri alusta lähtien. Ja jos miettii muita tapahtumia, niin tavallaan se kaikki, mitä meillä tehdään valtaosassa muissakin tapahtumia. Ja sitten kun pannaan siihen vähän erikoisuuksia muihin tapahtumiin päälle, niin aika hyvä kokonaisuus tästä pitäisi rakentua. Itse on ollut mukana Tapiola Hongan koripalloseuran niin kuin hiilineutraalihankkeessa. Sielläkin se neutraalisuus on visio tulevasta. Yes. Niistä laskelmista tiedän, että sehän on se kulkeminen on niin kuin isossa roolissa nyt siinä hiilijalanjäljessä. Niin onko Porvoon Jukolaan tänne tulemiseen ja poistumiseen liittyen jotain asioita? Joo, mehän tehtiin alustavat laskelmat, tai meillä rakentuu siis uusi malli kokonaan hiilijalanjäljessä Jukolaan, ja me tehtiin sen pohjalla, käytiin Kangasalan Jukolan ja sitten Mynämäen Jukolan hiilijalanjälkilaskelma, tai tehtiin takautustaminen laskelma ja todettiin, että Jukolan hiilijalanjäljestä noin 80% tulee matkustamisesta, niin kuin logistiikasta ja näistä asioista. Niin sitten me on käyty miettimään, että miten tähän asiaan voisi vaikuttaa. Niin yksi semmoinen iso asia, totta kai suositaan kimppakyytäjä, että tervetuloa kimppakyydille tänne, ja sitten sellainen iso asia, meillä on oma logistiikka, miten meillä on tänne tavaraa tuotu ja mitä meidän kumppanit on tänne tavaraa tuoneet. Maanrakennuksen logistiikkaan on kiinnitetty paljon huomiota. Hyvä esimerkki maanrakennukseen liittyen on se, että meillä on kumppanina PL-rakennus, nehän vaihtoi biopolttoaineeseen tämän meidän hankkeen myötä. Ja yksi iso asia totta kai on se, että tervetuloa julkisilla Porvooseen ja siitä sähköbussilla kilpailukeskukseen, niin se on ehkä se suurin asia, mihin me voidaan vaikuttaa ja pyritään vaikuttamaan. Ja bussit lähtee Torin kulmalta. Kyllä. Ja te tiedätte kyllä, milloin ihmiset tänne haluaa tulla, niin sitten siihen on ajateltu, varmasti optimoitu nyt naurattaa hieman. Sanotaan näin, että se on meille mysteeri. Että mikä se määrä? Me tiedetään ne ruuhkahuiput, mutta se, että miten paljon väkeä tulee bussilla, miten paljon väkeä tulee autoilla, niin tätä ei kukaan koskaan aikaisemmin kokeillut, niin nyt se nähdään. No niin, siitä sitten opitaan. Yes. Aivan loistavaa. Mä oon Marianne Nordström. Mä oon tästä ihan kylän ytimestä tässä, niin kuin nämä mun joukkuekaveritkin. Eli vähän yllytyshulluina lähdettiin tähän, kun tultiin kylän infotilaisuuteen. Ja vähän sain ehkä mairitella näitä mukaan. Ja mä oon kuulemma syypää tähän koko juttuun siinä mielessä, että mä sitten tietysti vanhimpana sain sit vielä rangaistukseksi ankkuriosuuden, joka on nyt sitten pisin. Mutta se oli niin kuin nyt se rankaisu tälle, mutta tosiaan kylältä Marianne. Ja samoin täältä kylältä Juhanna. Odotamme kyllä innolla nyt, mitä edessä on. Ja Veetra Väärlyn-Hämäläinen ja tästä nurkilta myös. Ja en tiedä, heikoin lenkki varmaan sitten, mutta niin kuin mä oon ehkä sillä... Se on mun vahvuus sit se puhuminen, niin mä kyllä selvitän sieltä metsässä sit jotenkin tämän asian. Maaliin pitäisi päästä. Todella hienoa. Siis se, että tuodaan Jukola teidän kylälle ja lähdette mukaan, niin se on niinku todella aplodien paikka. Aivan esimerkillistä toimintaa. Toivottavasti tätä nähdään jatkossakin, missä Jukola sitten eri vuosina on, niin kaikki kyläläiset mukaan. Kyllä. Ottakaa esimerkkejä Eboista. Kyllä.
Kyllähän me haettiin kaiken näköisiä nimiä, myönnettäköön. Ja sitten ajateltiin, että kehdataanko tämmöistä laittaa. Mun ehdotus oli kyllä meno ja paussi, mutta sitten me jotenkin ajateltiin, että tämä 40 plussaset, niin ehkä me otetaan tämmöinen neutraali. No mites tämä harjoittelu on nyt mennyt? Jos oliko noin vuosi sitten päätitte tästä ja nyt on sitä harjoiteltu noin 12 kuukautta. Miten on sujunut? Meillä on varmaan vuosipäivä jossain tuossa 10. toukokuuta, että niin, se on niinku se vuosipäivä. Mutta siis tarinaan kuuluu, että eihän meistä kukaan suunnistanut aikaisemmin. Nanne on polkujuossut, se on melkein sama. Mutta siis melkein sama. Eikä ole siis mitään semmoista niinku urheilutaustaa tai että edes niinku mitään liikunnallista taustaa, että ihan nollasta. Miinus jotain ehkä. Siellä on niinku se meidän lähtötaso. Rohkea veto. Erittäin hieno. Jukala ja Venla, niitä kumminkin pidetään Suomessa tietynlaisina mittareina. Näistä kun selviää, niin on niin kuin kovemman luokan harrastaja vähintään, ellei jopa kilpailija. Niin te olette asettanut riman oikealle tasolle. Joo, ja kyllä me ollaan siis liikuttu tosi paljon. Että kyllähän se on nostattanut meidän kuntoa, siis arkikuntoa. Että se on ollut ehkä se voimakin tässä, että se on semmoinen pieni joukkuepaine. Että ei jää vaan kotiin. Ollaan me tsempattu. Näkisitte meidän WhatsApp-keskustelut. Siellä on niinku metri tolkulla. Mut se on ollut semmoinen hyvä kannustin. Ja mä sanon, että ehkä sitten se liikkuminen yksi, mutta sitten tämä koko karttahomma. Että se ei ole ihan sama kuin merikartta. Ei. Missä on vähän niinku enemmän niinku laajemmat speksit kuin tässä sitten on. Ja sitten ehkä meillä kaikilla alkaa olla se, että kun on 40 plus, niin yllätti ehkä tämä ikänäkö. Että piti vähän niinku järjestellä suunnistuslasit suurennuslaseilla. Joo. Se on aika pientä. Käynyt suunnistamassa jossain, harjoitellut paljon, jossa kartat on vaikka 1,7,5 tonnia. Kyllä. Sekä että. Venloista tuleekin taas se 1,10 tonnia. Kyllä tässä nyt meidän puolesta jaamme tämän näköhavainnon, että kyllä se 1,7,5 tonnia on paljon parempi asia. Kyllä. Ja ehkä A4 kokoinen lappu. Niin. Että ehkä tässä vielä se, että on se A3, joka pitäisi jotenkin laittaa pakettiin ja yrittää seurata siirtymää. Niin ai. Mutta näitä on ratkaistu. Sittenhän tämä on aiheuttanut kaikennäköistä lisämaustetta, että pitää hankkia uudet pyörät ja kaikennäköistä lenkkaritavaraa. Mutta muuten ihan ei, kyllä aika vähällä pärjäisi, mutta se ei aina riittänyt. Eihän tämä niinku lajina oikeasti ehkä tarvitsisi sitä muuta kuin ne tossut, jolla sä nyt ehkä pärjäät tuolla metässä ja kompassi ehkä. No joo. Mutta meillä se on sitten mennyt vähän överiksi. Jollain ei toiminut kello ja piti hankkia uusi kello, kun se ei mitannut enää matkoja ja milloin mitäkin. No mutta toivotaan, että tästä tulee sellainen pidempi harrastus, ettei se jää pelkästään tähän, että nähdään sitten seuraavanakin vuosina teitä. Kyllä. Sanotaan, että paikallisilla kuntorasteilla kyllä. Siellä meitä niin varmasti kyllä nähdään jatkossa. Että katsotaan nyt se. Onko teillä ollut jonkinlainen treeniohjelma oikein? Ja valmentajaa vai? No valmentaja kyllä. Se järjestettiin heti alkuun. Kuulu kauppaan. Joo, se kuulu siihen. Tähän kuuluu pari asiaa, siis palataan vielä siihen. Eli että tarvitaan se kouluttaja, että me opitaan tämä homma ja sitten, että me saadaan gepsit tonne metsään, että meidät löydetään, mutta niitä ei saa näyttää millään Joo, ne on siis vaan sitä varten, että jos tulee tilanne päälle, niin meidät löydetään. Että joku osaa sitten hakea kyllähän meidät täällä ulos kylän sieltä. Koiratkin on luvattu opettaa etsintää. Että mutta eikö se olisi hienoa silleen tuolla kisakeskuksessa? Ei kauhean. Miksi Petra on vaan tuolla ja kaikki muut menee tänne? Kellojen kärki menee tänne, mutta Ebbo Venla koukkaa. Kyllä, eri kautta. Joo, ne menee jotain ihan omia polkuja. Mutta emme varsinaisesti treeniohjelmaa, mutta kyllä meillä ehkä välillä piti miettiä, että tulee myös huilipäiviä silleen alussa. Että kyllähän se oli ihan hurja tahti. Innostut. Elämäntapamuutoskin. Vähän se ehkä semmoinen. Porvoon Jukolan kilpailukeskus ja nyt me ollaan juuri siinä paikalla, mistä ensimmäisen osuuden viestinviejät Venloissa iltapäivällä ja Jukolassa sitten ilta 11 saa kartat käteen ja odottaa sitä, että nyt on 3 minuuttia lähtöön. Meillä on tässä Jussi Aumo. Terve. Tervetuloa mukaan Puisto TV:hen. Ja sä oot meidän eksperttinä nyt kertomassa porvoolaisesta maastosta ja mennään siihen kohta. Tässä paikka tällä hetkellä kuvitellaan, että me ollaan nyt siellä niinku joukkueen numero 1650 jotain, muistaakseni oli suunnilleen sen verran mukana. Ja sitten tässä edessä on ne
1649 kollegaa, jotka odottaa malttamattomina maastoon pääsyä, niin Jussi, kuvaile tätä paikkaa nyt vähän tässä näin, että pääseekö tässä ohi ja jos on oikein kova juoksemaan ja minkälainen lähtösuora Porvoon Jukolassa on? No ainakin nyt kun tätä katsoo tyhjänä, niin tämä näyttää siltä, että tässä olisi jonkun verran tilaa, mutta kun miettii, että se on se 1700 noin, jotka tästä lähtee, niin kyllähän se vaikeaksi tulee se ohittaminen tässä lähtösuorana aikana. Että ne kokemukset, mitä mulla on tai mitä on kuullut muilta, niin esimerkiksi just jossain Kangasalla veljenvaimo aloitti siellä Venlat ja lähti jollain tosi suurella numerolla, niin olihan siinä mennyt minuutti kaupalla ennen kuin pääsi juoksemaan. Että kyllä mä luulisin, että se jälkijoukossa, niin kyllä se jossain vaiheessa sumppuuntuu silleen, että ihan hirveä höntyily ei ehkä kannata, vaan ennemmin mä sanoisin, että katsoisi ehkä siitä kartasta, että jos ei kauhean kovaa pääse juoksemaan, niin katsoisi siitä kartasta, että onko se esimerkiksi ykkösrastilla, niin onko joku mahdollisuus tehdä joku radikaali reitinvalinta esimerkiksi, jos on taitoa ja itseluottamusta siihen, ettei lähdekään sen massan mukana, vaan pikkasen tekee jotain omaa ratkaisua siinä, että pääsis niin kuin sillä tavalla porukan ohi. Aivan. Mehän ei yritetä Jussilta nyt udella sitä, että no missä on K-piste, koska sitä ei ole kerrottu vielä, eikä missä ne rastit on, kuinka pitkä matka on sinne ensimmäiselle rastille, mutta tätä paikkaa me saadaan nyt katsoa ja näyttää myöskin Puisto TV-katsojille. Tämä on siis pellon reuna, tuossa on vieressä mäki tuolla kilpailukeskuksen puolella ja tässä on leveyttä tällä alueella semmoinen 40-35 metriä suunnilleen jos miettii niin kuin muita Jukolan lähtöjä, niin kyllä mä luulisin, että tämä on aika leveä kenttä nyt tässä meidän niin kuin alueena. Mutta sitten tonne eteenpäin, niin semmoisen 150 metrin päästä, niin ranni kapenee. Se kapenee ja sen verran, jos voi nyt sanoa, että tämähän ei ole mikään ulkoilualue tämä, missä kisa käydään. Ja siitä voi jokainen päätellä, mitä se tarkoittaa, että kun ei ole ulkoilualue, niin se tekee suunnistuksesta heti aika paljon haastavampaa. Ja niin kuin tuossa äsken kuvattiin, niin tuossa jo pienen kuvan, että minkälaista toi porvoolainen maasto on. Eli heti tästä näkee, että siellä on kiveä. Itä-Uudelmaalla tykätään tehdä metsänhoitoa ja se tarkoittaa sitä, että on hakkuita. Ja sitten kun hakkuut kasvaa, niistä tulee taimikoita. Ja täällä on rehevä maaperä. Tarkoittaa sitä, että taimikot ei aina välttämättä ole niin kauhean helposti läpäistäviä. Eli nämä on tämmöisiä niin kuin tyypillisiä porvoolaisia piirteitä. Ja jos vielä kivisyydestä, niin tossa näkyy sitä semmoista niin kuin maastopohjan kivisyyttä, mutta sitten siihen kun lisätään vielä ihan ne kartalla olevat kivet, mikä on tosi tyypillistä Porvoossa, se muuttuu vielä niin kuin kivisemmäksi, kun lähdetään tuonne Loviisan suuntaan. Mutta kyllä porvoolaisissa metsissäkin kun juoksee, mä en tiedä, oletteko te vielä käynyt tuossa harjoitusmaastossa, vai oletteko te vasta menossa iltapäivällä? Tänään ollaan menossa. Niin te tuutte huomaamaan, että kartalla on paljon kiviä ja maastossa on vielä enemmän kiviä kuin mitä kartalla. Että se on semmoinen se on semmoinen tärkeä asia ottaa huomioon. Aivan, pitää pystyä kalibroimaan se kartta ja kivien todellisuus. Niin, mä sanoisin, että nyt tosiaan niin te menette tekemään karttaharjoituksen. Mä näin, siinä oli hirveästi autoja, hirveästi suunnistujia tienvarsista. Siellä on moni muukin tänään tekemässä sitä, mutta tosiaan niin siinä treenissä niin teidän kannattaa jo keskittyä ja miettiä sitä, että minkä kokoiset kivet on kartalla. Mitkä kivet on semmoisia, mitä mun ylipäänsä kannattaa niin kuin noteerata. Ja sitten sama juttu, kun tehtaa joku muu harrastajajoukkue, niin ikään huippujoukkue, kun lähtee tästä sitten itse omalle osuudelleen, niin varhaisessa vaiheessa ensimmäistä rastiväliin, niin tehdä niitä samoja havaintoja, että okei, nyt näyttää siltä, että tällä kartalla niin esimerkiksi ton kokoiset kivet, niin ne ei ole kartalla, mutta sitten ne on, mitkä on ton omakotitalon kokoiset, niin ne on kartalla ja sitten jotain siltä väliltä myös ehkä. Puhut megakivistä. Täällä on megakiviä myös. Se on, mä en nyt ihan varmaan muista, että onko tuossa
Holkenin kartalla, mutta kyllä muistaakseni sielläkin on joku megakivi, että ehkä tuutte näkemään sellaisen. Viirviikis ainakin on. Tervetuloa Puisto TV:n valmentaja-analyysiin. Meillä on tänään, kuten joskus aikaisemminkin, maajoukkuesuunnistaja USA:n joukkueessa Anton Salmenkylä, joka myös valmentaa puistoa niin Jukolaan kuin muutenkin suunnistamista varten. Tervetuloa. Kiitos Mika. Nyt me halutaan vähän analysoida, että minkälaiseen maastoon me ollaan menossa ja mitä siellä, mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Kerrotko vaikka lyhyesti Anton oman analyysin perusteella, kun olet katsonut tätä karttaa, vanhoa karttaa ja aluetta muutenkin, että mihin täältä Ebbo-kylästä lähdetään? No niin, Jukolahan tarjoaa tänä vuonna täällä Porvoossa aika haastavan fyysisen työn ja myös aika keskittymistä vaativan suunnistustehtävän, että maasto vaihtelee monin paikoin tosi jyrkistä mäistä aivan tasaisiin vihreisiin puistoihin, tällaisiin suoalueisiin, joissa kaikissa vaaditaan kyllä todella tarkkaa menoa. Että ihan sama nousetko vai lasketko sitä jyrkkää rinnettä, niin koko ajan pitää olla tieto siitä, että minkä kiven miltä puolelta olet menossa, koska muuten samaistat ja tulee aika iso virhe helposti. Tästä todisteena käytännössä joka ikisessä treenissä, jonka olen tällä viikolla täällä Jukola treenissä tehnyt, niin on tullut joku isompi samaistusvirhe. Ja en ole ainoa. Miten silleen koko alueen, jos katsotaan ensin koko, mitä nyt kartalle tulee mahtumaan ja sitten mennään ehkä vähän yksityiskohtaisempaan suuntaan, kun tässä analysoidaan, niin isossa kuvassa omaan silmään osuu ensinnäisenä, että täällä on muutamia tommosia metsäteitä, oikein kunnon teitä, ei nyt ehkä asfalttipäällystöisiä, mutta hiekkateitä, mutta polkuja ei näy oikeastaan ollenkaan. Onko se näin? No näin se on. Jonkun verran saattaa olla, täällä on aika paljon kauriita, että eläinpolkuja sellaisia hyvin huomaamattomia saattaa olla, mutta pääasiassa niin mennään ihan vaan metsässä. Ja noi kaikki tiet, mitä on tarjolla, niin tulee olemaan hyvin poikkisuuntaisesti rastiväleillä. Näin mä ainakin siis olettaisin. Eli sellaista polku, tie, kierto, valintaa on todennäköisesti hyvin vähän tarjolla. Just. Ja isossa kuvassa niin kun kilpailukeskus, tämä kartta, jota nyt varmaan tähän katsomme, niin kilpailukeskus on täällä ihan pohjoisessa, niin siitä lähtee varmaan etelään, mutta kuinka kauas sitten eri reitit, mitä veikkaisit, mihin ne yltävät ja miten kiertää? Ehkä tuossa on tuo yksi järvi keskellä, niin kiertääkö sitä ja miten päin? No mä veikkaan, että näillä lyhyemmillä osuuksilla, varsinkin Venloissa, niin saatetaan käydä jossain hyvin lähellä tätä keskellä olevaa järveä, mutta siitä etelämmäksi ei lyhimmät osueet pituus riitä, että kierretään, tässä on muutama näitä vähän jyrkempiä mäkiä, niin siellä on aivan varmasti hajontarastit, noustaan tosi jyrkästi ylös ja tullaan tosi jyrkästi alas ja siinä pyörii tavallaan ne lyhyemmät osuudet. Sitten noi vähän pidemmät osuudet, niin saattaa kiertää sen järven tässä eteläpuolella, tulla tähän vähän jo huonompaan alueeseen, missä on enemmän tätä suota ja vihreitä. Ja sitten taas kaikista pisimmät osuudet tulee meneen tänne, toivottavasti näin analysoin, että tullaan tänne ihan alimmille hyville kallioille, joka tarkoittaa kyllä siis sitä, että tässä välissä on useampi kilsa tätä todella huonoa pätkää. Et pisimmillä osuuksilla niin tämä siirtyminen tänne upeille hienoille etelän kallioille tulee olemaan fyysisesti todella rankka. Joo, näin se varmasti tulee olemaan ja tosiaan tuollaista tihekköä ja muutakin varmaan tulee vastaan. Mitäs jos puhutaan vielä ihan maastosta, tässä missä me istutaan, niin tässä on muutamia kiviä. Joissain kartassa taisi ihan pelkkää mustaa pistettä, mutta mitenköhän täällä? Nyt kun sä oot käynyt harjoitusmaastossa, niin kuinka isoa kiveä merkataan kartalle ja kuinka pientä ei? Tuohon ei ole antaa suoraa vastausta valitettavasti kyllä kellään meistä, mutta sellainen yleisnäkymä on se, että tässä meidän vasemmalla puolella oleva näyttävä järkäle niin näyttää tavalliselta mustalta pisteeltä kartassa ja varsinkin yöllä niin voi olla tosi hämäävää ja epäselkeää, että mikäköhän näistä nyt oli kartalla ja mikä ei. Eli yksittäiset pistekivet ei välttämättä ole niin kuin rasti välillä se kohde, mitä kannattaa käyttää hyötynä, vaan tunnistaa näitä isompia maastonmuotoja ja havaita niin kuin notkot ja nenät, ne on yleensä aika selkeitä. Maastopohjahan on myös tosi kivistä, että huomataan tässä kun katsotaan, niin oikeastaan joka suunnassa on kumpua ja tuollaista kuproa, että nilkat on kovilla. Mutta toi on just sellainen tämmöiselle harrastajasuunnistajalle, kun riippuu toki aina maastosta, mutta monessa paikassa on totuttu siihen, että hei,
kartassaan, tuolla on 3 kiveä, että mä otan ne suunnakseni ja että ne mä löydän varmasti. Niin täällä ne 3 kiveä, niin nehän löytyy jo 10 metrin päästä. Että voisiko joku sanoa, niin kuin, että pahoittelut, hyvä harrastajasuunnistaja, mutta unohda ne kivet. Älä edes kato niitä. Vähän liioiteltuna. Liioiteltuna, mutta mä veikkaan, että sillä pärjää aika pitkälle. Toki jos rasti on 3 kiven keskellä, niin sit kannattaa ottaa vaan tarkka suunta ja huomata, että hei, tuolla on 3 isoa järkelettä, että siellä se varmaan on. Joo. Että pikkasen pitää hakea niin kuin omaan suunnistamiseen ehkä uusia kulmia ja hahmottaa maastoa vähän eri tavalla kuin mitä aikaisemmin on totuttu. Just. Yksi kysymys vielä tällä niin kartan merkkaamisessa, kun olet käynyt harjoitusmaastossa, niin valkoinen väri, vaaleanvihreä, tummanvihreä. Näkyykö erot selkeästi ja kuin? Kuviorajat on aika selviä. Erottaa, että tuolla on niin kuin selkeästi tiheämpi metsä, mutta se missä on niin kuin isoja eroavaisuuksia on se, että kuinka hyvin esimerkiksi tummanvihreän läpi pääsee. Muutamassa harjoitusmaastossa mentiin esimerkiksi yhden ison tummanvihreän suon yli ja meistä oikeastaan jokainen meni ihan eri kohdasta ja se merkkasi myös, että me mentiin ihan eri vauhtia, mutta kartassa näytti ihan samalta. Eli vihreä voi olla paha, mutta jos sieltä pystyy luoviin ja löytää sen sopivan välin, mistä ne kauriitkin juoksee, niin se voi olla, että siitä saa niin kuin nopeamman reitin silti. Joo. Ei kannata välttämättä kiertää. Muistan kyllä itse joskus Jukolassa juoksen, katson, että hei, nyt mennään kyllä niin tummanvihreän alueen läpi, että mä lähden kyllä kiertää ton, mutta sitten siinä kuitenkin menee tämmöinen niin sanottu Jukola-polku, niin eihän sitä nyt yksin kehtaa lähteä kiertämään, kun kaikki painaa suoraan ja kun siitä edestä on mennyt satoja suunnistajia, niin tuleehan siihen silloin aukkoa, josta pääsee. Kyllä, ja tuolla harjoitusmaastoissakin huomaa, että siellä on ihmisiä jo käynyt ihan riittävästi, eli siellä rupeaa muodostua jo pikkupolkuja, että vielä ei ole sellaista isoa Jukolauraa, mutta huomaa, että tästä on muutama henkilö juossut, että ehkä tästä pääsee. Ohje meille harrastajasuunnistajille on, että kaikki ylämäet kävellään. 2 hyvää syytä. Ensimmäinen on se, että ei juokse itseään ihan loppuun heti ylämäissä. Ja toinen on itse asiassa se, että siinä on aika hyvä katsoa karttaa. Eli nyt me ollaan tämän ensimmäisen mäen huipulla, mutta edelleen suunnasta kiinni pitäen ollaan sitä mieltä, että ei jäädä tähän, vaan mennään vielä sen notkon takaa sille seuraavalle rastille, mitä ollaan hakemassa, eli sitä 3.1. Myös kauhea houkutus katsoa näitä kiviä, mitä tässä näkyy, mutta ne on vähän huonosti merkattu tuohon karttaan, niin jätetään tässä maastossa tämmöiset metriset kivet huomiotta. Tässäkin näyttää olevan tätä joko Jukolan tai muun tekemää polkua valmiina. Eli tässä oli tää pieni notko ja nyt noustaan tälle toiselle pienelle mäelle ja rasti näyttäisi olevan tommosen avokallion luoteiskulmassa tai luoteisreunassa. Eli me alettaisiin olemaan aika lailla kohta huudeilla, paitsi että todennäköisesti kun tästä tarkastellaan maastoa, niin ei olla ihan siinä, missä kuvitellaan, paitsi että ollaanpas. Tuossahan se on, kun katsotaan alaspäin, niin joskus kannattaa katsoa vähän alaspäin. Täältä löytyy rasti numero 31, ihan niin kuin pitääkin. Pikkusen hankala maastoutuminen, jos pitäisi leimata oikeastaan se rasti. Mutta tässähän tää on, eli näin. Tästä kuvitellaan, että tuosta 3.1 lähettäisiin tuohon 4.6.50-40. Niin tästä tullaan suon yli. Mistään ei oikein saa selkeästi kiinni. No on siinä nyt vähän suunnalla, mutta sitten sä et tietenkään tiedä, että mihin kohtaan sä tuut. Tossa on... Siinä on joku avokallio, siinä voisi saada. Joo, että tarkkana saa olla. Ja sitten jos ton missaat, niin siinä on heti perään toinen samanlainen. Niin kummalla sitten ootkaan? No. Ja tässä on justiin tämä, että siellä ei oikein mitään muuta kuin kiviä, joo. jota piti välttää tai katsoa. Juuri näin. Valkoiselle mennään. Kohta alkaa vähän enemmän
vihreät vasemmalla ja oikealla. Ja tässä just nyt pitäisi nähdä se. Vedetään tosta vielä täältä. Tässä just nähdään, miten tällainenkin väli saattaa ajautua aika pahoihin tollaisiin kivikkoihin. Ja nyt tultiin sen valkoisen alueen päähän ja siitä pitäisi päästä suoraan polulle. Ei ehkä kaikista nopein reittivalinta, mutta haluttiin kokeilla. Eli tässä oikealla näkyy vihreitä, vasemmalla näkyy vihreitä, me ollaan valkoisella. Jukolan raitti lähtee tästä ja kiertää tosiaan tekee semmoisen silmukan ja tässä ensimmäisenä tässä oikealla niin on Suunnistajan kaupan teltta. Kaikki kilpailijat ja kisavierat käytännössä kulkee ainakin kerran tästä, että se on silleen niin kuin aika valtaväylä täällä meidän alueella. Sitten tuossa on toi meidän Jukola-kauppa. No Name on tänä vuonna meidän Jukola-kaupan yhteistyökumppani. Ja sitten täällä vähitellen kohta tähän tulee semmoisia pienempiä esittelytelttoja. Tähän tulee sitten se Puolustusvoimien esittelypiste ja sotilaskodin munkki. Se on tärkeä. Se on tärkeä. Joo. Kilpailualuehan avautuu tästä niin kuin etelään, se tiedetään, vanhat kartat on Jukolan nettisivuilla ja sieltä tosiaan näkyy semmoinen, pitää katsoa ne, että miten niistä viidakoista vaaleanvihreistä ja tummanvihreistä pääsee läpi ja tosiaan ne kivet. Sitten jossain kohti tulee meri vastaan, että jos oikein menee hukkaan ja juoksee etelään päin, niin jalat rupeaa kastumaan. Kyllä se, ja sitähän ei nyt vielä tiedetä, että kuinka pitkälle kohti merta juostaan, mutta sä oot ihan oikeassa, että kun sä oot karttoja kattonut, että meri tätä aluetta ympäröi enemmän tai vähemmän. Ja tosiaan tosta, niin kuin sä puhuit nyt noista viidakoista, noista taimikoista, mitä täällä on, niin se on niin kuin yksi osa sitä totuutta. Että sitten taas ne hyvät alueet, niin avokallioita löytyy. Joo, ja sitten tuommoinen niin kuin valkoisella kuvattu metsä, niin nehän on Porvoossa, niin ne voi olla äärimmäisen nopeakulkuisia hyviä. Että mä tarkistin faktat vuodelta 1993, kun tässä samassa maastossa pidettiin katsastukset Pohjoismaiden mestaruuskisoihin ja mä olin itsekin siellä juoksemassa huonolla menestyksellä, niin siellä kuitenkin Petter Thoresen, joka oli tullut Norjasta vierailemalla tähteellä, niin silloin oli 5.54 oli kilometrivauhti, että se kertoo siitä, että tämä on kuitenkin nopeat maastoa, kun löytää oikeat reitit. Kisa oli kuukautta aikaisemmin kuin mitä Jukola, että se vaikuttaa tietenkin osittain siihen, ehkä siihen aikaan, mutta Jukolassa sitten taas tulee ne urat. Aivan sinne tihemmille alueille varsinkin, ja avokalliolla sitten taas välttämättä ei näy se, että mistä on menty ja mennään niin leveällä. Nimenomaan. Se pitää ehdottomasti meidän harrastajien muistaa. Jussi, mikä sun rooli on nyt tässä UK Trianissa ja Jukolan järjestelyissä? No UK Trianissa mun rooli on olla valmennuspäällikkö. Mä teen sitä työkseni 28 tuntia viikossa ja mä aloitin sen homman viime vuoden elokuussa, kun palasin pidemmältä Ruotsin seikkailulta, melkein 7 vuoden Ruotsin vierailulta. Ja siinä vaiheessa niin totta kai kysyttiin, että mikä rooli sä otat Jukola-viestissä. Mä sanoin, että jos mä rupean valmennuspäälliköksi, niin sit mä en ota Jukola-viestissä mitään isoa roolia. Että jonkun täytyy huolehtia siitä arjen pyörittämisestä ja näin se on mennyt. Säädytään siis katsomaan nyt tätä. Tää on tämmönen 2 metriä korkea, valtava kivi. Saman kokoinen kuin limusiiniservicin pakettiauto. Ja nyt me ollaan siellä vaalean vihreällä. Täällä on kuivia oksia, mutta ei muuten kyllä mitenkään erityisen haastavaa edetä. Ja katsotaan tästä seuraava kumpu. Seuraava kumpu ja
seuraavat kohteet. Tuossa edessä olevalla vasemmalla nyppylällä on rasti 53. Se on hajontarasti, me ei mennä sinne. Tuossa putoo toi niinku terävä nenä. Me puikataan takaisin vihreälle alueelle ja katsotaan sieltä rinteestä kumpu. Ja kummun takaa lippu 42. Yes. Ihan huviksen vuoksi. Katsotaan, se on niin paljon kiviä kartalle, että oikeesti ei kannata yhtään edes näitä isoja katsoa. Ei mitään hyötyä. Niin kuin näkyy, tässä tusina erilaista kiveä. Minkä niistä valitsisi, niin ei kannata käyttää aikaa siihen, vaan isossa kuvassa suunnalla tumman metsän reunaa ja sitten vaan eteenpäin. Jukolassahan kun tultaisiin tällaiseen reunaan, niin tässä mitä todennäköisemmin menisi niin kuin polku tämän vihreän alueen läpi. Nyt me ollaan harjoitusmaastossa, niin ei oikein me. Eli me vaan koetaan pitää suunta ja vedetään siitä läpi. Eihän nää niinku mahdottomia juosta nääkään, mutta näissä helposti katoaa suunta, jos se ei ole tarkka. Oli tarkoitus löytää ojia ja mutka, ja me tultiin just siihen, mihin pitikin. Eli tää oja, lähdetään tän mukaan vasta reunalle, mutta sitten tulee just tällaista kauheet kuivaa kuusimetsää, kuivauksesta kuusimetsää, niin ei viitti hirveän lujaa juosta, ellei halua tulla maaliin repaleissa vaatteissa ja verisessä naamassa. Hei, kartasta sitten semmoinen, mitä ollaan monta kertaa spekuloitu, ja tähän todellakin on spekulointia, kun ei vielä tiedetä viimeisen rastin sijaintia, ja K-pistettä tietenkin ei tulla edes tietämään ennen kuin vasta lähtölaukauksesta, mutta missäköhän olisi Venlojen tai Jukolan ensimmäinen rasti? Pistit pahan, mutta kun tästä zoomataan vähän tätä karttaa, niin tässä kartan yläreunassa menee tämä maantie, jonka eteläpuolella on toi ihan pieni ja sitten tämä vähän isompi järvi, niin mä olettaisin, että ensimmäiset rastit tipahtaa näiden järvien taakse. Tässä on muutama rinne, jotka tarjoaa oikein hyviä pieniä pisteitä, joihin pitää tulla aika pitkä matka ilman niin kuin polkua tai tietä. Voi olla jopa, että tarjotaan ihan järvimaisemaa ja olisi tässä tämän isomman järven niin pohjoisreunassa olisi ensimmäiset rastit. Toi on enemmän Venlalle. Mä veikkaan, että Jukolassa voi olla, että tarjotaan vähän pidempi väli, joka lentää vielä pidemmälle tänne länsireunalle. Et voi olla, että tarjotaan vähän enemmän. Siinä saisi jo sitten vähän niin kuin myös tiekiertoa tarjottua, mutta tää on vain spekulointia. Sitähän tää on, se tästä hauskaan tekeekin. Mutta sun arvaus olisi, että lähdettäisiin kiertää tuota isompaa järveä niin kuin vasta päivään. Kyllä, juuri näin. Että sitten viimeiset rastit, tässähän on ihan tässä kilpailukeskuksen lähettyvillä on vielä aika jyrkkä mäki, niin tässä on varmasti viimeiset hajontarastit vielä tässä mäen päällä ja sitten tiputetaan tuohon pellon kulmaan. Tosi, ei vielä tiedetä mikä niistä on se viimeinen rasti, mutta siihen niin. Se on hyvin todennäköistä, kun mitä nyt kilpailukeskuksen kartta on julkaistu, niin todennäköisesti viimeiset rastit on tuossa peltoalueen itäkulmassa jossain siellä. Ja varmasti tuossa mäessä on viimeiset niin kuin muutama rasti, jossa sitten on, sanoisiko, toisellakin tavalla taisi katsoa, että tässä erässä keskustelussa todettiinkin, että loppusuora on aika lyhyt. Eli loppukiriin ei kannata hirveästi jättää panoksia, vaan kannattaa se ero tehdä jo metsässä, jos puhutaan kärkisijoista. Kyllä. Eli tämä on poikkeuksellinen Jukola siinäkin suhteessa, että yleensä
näissä isoissa viestitapahtumissa sitä viitotusta on lähemmäs kilsaa per rata, niin nyt sitä tosiaan on vaan se puoli kilsaa, mikä tarkoittaa, että heti kun saat kartan, niin ootkin jo melkein saman tien metsässä, ja sitten kun tullaan maaliin, niin vaan 200 metriä, niin oot jo viimeisellä rastilla ja maalissa, että koko matka, mikä on ilmoitettu osuudelle, niin on niin kuin normaalista ja vähän pidempi. Ja sitten vielä tässä tarjotaan se, että suurin osa siitä on vielä tuolla suoraan metsän puolella. Että sellaista ilmasta juoksumetriä ei kyllä tule niin kuin yhtään. Kuulostaa mielenkiintoiselta. No mitäs pari viikkoa, kun me nauhoitetaan tätä, niin on 2 viikkoa jäljellä. Toivottavasti jaksomme saadaan ulos muutaman päivän sisään, niin siinä jää kuitenkin semmoinen reilu viikko ennen Jukolaa. Niin mitäs harrastajasuunnistajan kannattaisi vielä viimeisen viikon 1,5 aikana valmistautua Jukolaa varten ja Venloja varten? Viimeiset valmistautumiset kannattaa käyttää noissa harjoitusmaastoissa, vähän havainnoida, miten ne polut, urat sinne on muodostunut. Rastit on aika hyvin piilotettu näissä treenimaastoissa, joten se on näin varmasti myös kisayönä. Ja rastille pitää tietää tasan tarkkaan niin kuin rastiympyrässä se viimeinen 15 metriä. Muuten tulee helposti sellaisia puolen minuutin koukkaamisia, missä tullaan rastille sitten takakautta. Ja huomaa, että ne uratkin on tehnyt näin. Moni niin kuin menee just vähän liian pitkälle. Että se viimeinen varmistus rastille saapuessa niin kannattaa olla, niin siinä voittaa jo monta sijaa. Ihan minkä tasoinen kilpailija vaan. Just, eli tarkkuutta vaaditaan ihan rastinottoon saakka, niin kuin yleensäkin, mutta erityisesti tässä maastossa. Kyllä. Mitäs muuta vielä haluaisit nostaa esille tämän meidän harrastajaseuraajille? Jukola taas pitkästä aikaa pääkaupunkiseudun lähellä, eli jengiä tulee ihan varmasti paljon. Porvoolaiset on pitänyt huolta siitä, että täällä kaikki tietää, että Jukola on täällä. Eli voi olla, että paikalle tulee myös vähemmän suunnistuksesta ymmärtäviä. Eli mä sanoisin, että harrastajapuolella niin kannattaa nauttia tällaista tapahtumasta, mistä pääsee suoraan sinne niin kuin stadionin keskelle esiintymään itse. Että yleisöä on varmasti, tekemistä riittää, niin ei muuta kuin metsää ja nauttimaan. Yes. Ja muistetaan hymyillä kameroille, joita näkyy maastossa, jos sellaisen kohdalle sattuu. Juuri näin. Hyvä. Kiitos Anton näillä eväillä metsään. Kiitos Mika. Puisto TV Seurasaaressa Helsingissä. Jukola lähestyy, mutta ensin mennään viime vuoteen. Varmaan päivä tai 2 päivää Jukolan jälkeen löysin netistä vaihtoaikaennusteen, jonka oli tehnyt tämä mies, Oskari Pirttikoski. Tervetuloa Puisto TV:hen. Kiitos. Oikein mukava olla täällä. Kerro, mikä on vaihtoaikaennuste? No, tää on tällainen vähän niin kuin reittiopashenkinen palvelu, josta voi käydä tarkistamassa, että milloinkohan sinne vaihtoon kannattaisi mennä. Eli jotta tietää silloin yöllä, että milloin se kaveri, joka on edellisellä osuudella, on siellä puomilla. Joo. Kyllä. Mistä sä tämmöisen voit tietää? Se reittiopas kyllä niin kuin tietää aikatauluista ja varmaan jostain historiadatasta, niin miten tää on oikein tehty? No eihän sitä todella varmaksi voi tietää, että paljon siihen liittyy epävarmuutta, mutta sitten taas kokeneet juoksijat myöskin juoksee yleensä samalla nopeudella vuodesta toiseen ja heillä toi osuu aika hyvin kohdilleen. Mä oon yrittänyt vähän tutkia tuolta Oskarin koodikirjastosta. Itse olen tämmönen käsien heiluttelija vaan, mutta yrittänyt ymmärtää, että mitä on tapahtunut, niin sulla on siellä 10 vuoden tulosdata ilmeisesti suurin piirtein. Kyllä. Sitten sulla on eri vuosien osuuksien pituudet, siellä on noususummat ja viitotuksien pituudetkin mä löysin. Nämä on semmosia asioita, mitä mä ymmärsin sieltä. Onko tässä suunnilleen se aineisto, mitä sille koneelle on syötetty? Jotakuinkin joo, että mistään suuresta tai kattavasta datamäärästä ei ole kyse, että aika pienestä toi ennuste on tehty ja sen takiakin siinä on sitä epävarmuutta sitten, että paljon paremman ennusteen voisi tehdä, jos keräisi kaiken mahdollisen iltarasti ja muut jutut, mutta se on aika työlästä sitten. Aivan, tämä on niin kuin normaalia, että data scientistilla on aina se, että miten siitä voisi tehdä paremman ja tarkemman ja tällä tavalla. Onko se tekemässä myös tähän niin kuin 2023 Porvoon Jukolaan nyt ennustemalli? Ehdottomasti yritetään, että kyllä se on viime vuosina onnistunut, mutta aina sitä ei voi sanoa ihan varmaksi, että se toimii täysin, mutta
tälleen harrastepohjalta sitä puuhastellaan. Aivan loistavaa. Tämähän vaatii nyt sen, että joukkueet ilmoittaa ne juoksujärjestykset. Joo, se on tuossa niinku semmoinen tärkeä inputti kanssa tähän hommaan ja mä käyn niitä sitten sieltä aina lukemassa, että ilmoittakaa juoksujärjestykset ajoissa, niin sitten ne tulee tonnekin. Ne ei kisan aikana sitten enää päivity. Ja on muuten deadline juoksujärjestysten ilmoittamiselle jo torstai-iltana tänä vuonna. Se on muutos aikaisempaan. Joo. Mutta hei, nyt mulla on tässä edessäni niin tämä meidän joukkue OC Puiston viimevuotinen ennuste. Niin meillä on ollut avaajana Jarno. Ennuste on ollut vaihteluväliltä aika iso, koska Jarno ei ole juossut niin montaa kertaa Jukolassa ja meidän joukkueessa. Ja Jarno on suoriutunut aika paljon nopeammin kuin ennustemalli, mutta sitten taas muilla juoksijoilla, jotka on ollut aikaisemmin Puiston joukkueessa, niin tämä on hämmentävän tarkkaa. Petri Ketola 136 minuuttia oikeasti, Oskarin ennuste 138 minuuttia. Samoin Ankkurilla meni minuutin pieleen. Aika ihmeellistä. Joo, välillä yllättää itsenikin, että jotkut suunnistajat kulkee kuin juna, että jos meilläkin on joukkueessa muutama 30 vuotta Jukolassa käynyt, niin ei siinä montaa minuuttia se ennuste yleensä heitä. Miten, Oskari, ennustemalli osui sun itsesi kohdalla viime vuonna Jukolassa? Voititko ennusteesi? En voittanut, että mä oon aikamoinen sähläri sitten tuossa suunnistamisessa, niin siellä on aina iso haarukka itsellä ja viime vuonna se meni kyllä noin muutama 10 minuuttia sen ennusteen päälle. Sellaisia yllätyksiä saattaa tulla. Aivan harrastelijoita tässä itse kukin. Tämä on mun mielestä aivan loistava juttu ja tätä pystyy kyllä niin kuin, me kaikki Jukolaan lähtijät sitten niin kuin katselemaan ja spekuloimaan sitä, että onko Oskarin ja Oskarin malli oikeassa ja kuka menee sitten niin kuin ennusteen alle ja päälle. Mites monesko Jukola sulla on lähdössä nyt tänä vuonna? Mä luulisin, että se on 15 Jukola, että Tampereella 2008 muistaakseni aloitettiin ja en muista, olisiko yhtään jäänyt väliin. Aivan loistavaa. Täällä on todella kiinnostuneita puluja, jotka haluaisi mukaan Puisto TV-haastatteluun, tai ne haluaisi Jukolaa ehkä. Mä en tiedä, mikä noiden vaihtoaika ennuste on. Rasteja ei kyllä varmaan löydä. Oma yksi kohokohta taisi olla tää Louna-Jukola tuolla Turun seudulla, että siellä tuli kaksi väliä juostua, että 3 ja 7 oli ainakin siinä vuonna ne pisimmät välit. Okei, kestävyyttä riittää. No ei kauhean hyvin tuloksi, mutta saatiin ne kuitenkin suoritettua ihan loppuun asti. Osaako ennustemalli ottaa tämän huomioon, että jos juoksee 2 osuutta, niin miten se jälkimmäinen sujuu? Tämä on yksi asia, mitä mä oon aina välillä miettinyt. Siellä on ihan valtavasti parannettavaa ja kaikkia ilmiöitä, mitä voisi sieltä poimia, mutta ei se kyllä osaa. Että. Se jätetään sitten niin kuin juoksijalle itselleen hoidettavaksi. Joensuussa oli toinen Giffi, joo, missä oli 2 joukkuetta. Niin. Reaktori kummatkin joukkueet. Niin. Ja sitten seuraavana vuonna oli joku, ja mä tajusin ihan palvelu, niin. tajusin niin kuin ihan pari päivää ennen, että hei, että sen sijaan, että mulla on tämmöinen taulukko tiedosta, niin mä voin ihan nopeasti tehdä tästä sen verkkopalvelun, mistä voi katsoa. Ja sit mä häksäsin sen sivun kanssa. Eli aika monta kertaa. Vitsi, kun ei ole niin aikaisemmin nähnyt ollenkaan. Osa kanssa sitä valmistautumista on ollut niin kuin muutaman vuoden ajan, että niin kuin lisää mukavasti sitä Jukolan niin kuin odottavaa tunnelmaa. Ja se on vähän niin kuin toi teidän lähetys kanssa. Mua kiinnostaa oikeasti vielä niin kuin sellainen juttu, että saisiko tämän datan perusteella selville sen, että kuinka tiheesti suunnistajia on niin kuin tietyllä osuudella. Et nyt kun mä oon menossa vaikka 3. osuudelle, niin että jos mä pääsen maastoon tähän aikaan, niin mulla on siinä ympärillä 50 suunnistajaa muutaman minuutin säteellä. Mutta jos
Jarnolla ja Petrillä menee vähän pidempään, niin sit mulla ei olekaan kuin 10. Tai sit kun me oltiin siellä Tiiumiilassa pari viikkoa sitten, niin ei ollut yhtään ketään. Joo, sieltä varmasti voisi tätä jonoutumismahdollisuutta ja tämmöistä letkamahdollisuuksia tutkia sieltä. Et pikkasen niin kuin datan käsittelyä se aina vaatii, että se ei ikinä tule sieltä ihan suorilta. Aivan mahtavaa, että suunnistuksesta löytyy tämmöisiä datavelhoja. Tosi siistiä tutustua suhun, Oskari, ja niin odotetaan innolla nyt tätä uutta ennustetta ja katsotaan voittaako vihreät ja muut harrastajat. Taas pulut lähti. Voittaako muut harrastajat ennusteen vai ei? Toivottavasti tästä ennusteesta on ihmisille jotain iloa. Jos ennuste on kovin pessimistinen, niin ei kannata masentua. Se on vaan ennuste. Mulle tämä tekeminen on aina iso osa Jukolan valmistautumista ja luo semmoista mukavaa jännitystä siihen kisaviikonloppuun. Mä haluan ainakin omasta puolestani toivottaa kaikille oikein hyvää Jukolaa ja toivottavasti alitatte villeimmätkin ennusteet. Siinä tulee puolijoukkueteltta-alue aukeaa tästä. Niin se on tässä näin. Tämä alue tässä, iso alue on puolijoukkueteltoille ja sitten tuolla kauempana perällä alkaa sitten nämä teltta-alueet, mitä on sitten omia telttoja saa pystyttää sinne. Niin se on, nämäkin on, sanotaanko, että lähellä. Tämä on todella hyvin sijoitettuna kisakeskukseen, että tästähän ei ole kuin 300 metriä tuohon lähtöpuomille. Voi niin kuin lähteä 5 minuuttia ennen vaihtoa, niin lähteä teltalta nyt on. Todella, että se on sille ihan tosi hyvä. Joo. Sitten tämä hieno tämmöinen tiilipuurakennus, niin siinä tulee meidän mallasrasti. Aha. Siinä on selkeästi rajattu jo vähän niin kuin sitä anniskelualuetta tolle, että jatsbändi tulee tänne vähän pienelle promokeikalle ja varmasti siinä lauantai-iltana, en tarkkaa aikaa tiedä, että vähän tuonne mallasrastille vähän tunnelmaa luomaan, että semmoinen pieni hienous tässä lisänä sitten. Ehkä starttajat ei voi sinne lähteä nauttimaan sitä olutta vielä, mutta että venloille pieni hetki rentoutua kisan jälkeen. Niin en muista, että olisi koskaan missään aikaisemmassa Jukolassa ollut livebändiä. Sitten toi lato tosiaan tuossa, niin se on sitten enemmän semmoinen talkoolaisten kiintopisteet. Siellä on meidän talkooinfo ja sitten talkooravintola. Joo. Ja sitten me ollaan lähestymässä, eikö tuolla ole saunat ja suihkut? Joo. Siellä näkyy saunaosasto. Joo. Ja sielläkin on uutena yksi pikku detalji, eli siellä on tommonen pieni uima-allas, joka on sitten saunojen ja kävijöiden käytössä, että se ei ole mikään semmoiselle niin kuin 10 000 ihmiselle ehkä ihan kooltaan semmoinen, mutta semmoinen hieno lisä tähän näin kokonaisuuteen. Uima-allas. Joo. No niin. Se on niin kuin, en mä sitten tiedä, että ei siellä nyt ihan matkaa kannata lähteä uimaan, mutta että voi käydä viilentymässä, jos on oikein lämmin, niin varmasti ihan kiva semmoinen. Tämä on kyllä tehty ihan nextille levelille, täytyy sanoa. Että monta ihan uutta juttua täällä. Taidat olla aika innoissaan. Kiitoksia hyvästä YouTube-Tiiumila-videosta. Se oli hieno. Onneksi olkoon. Saatiin just kehuja Tiiumila-videosta spontaanisti. Spontaanisti tuli, niin se on ihan hyvä. Joo. Ja tosiaan tuolla on ne perustelttasaunat ja ne suihkut, mitä nyt on aikaisemmilta vuosilta tuttu, mutta sitten siellä on myös tämmöinen Finfoamin joku semmoinen vähän erikoissauna. Tämä on kyllä todella mainio fasiliteetti tässä ja tämä koko paikka lähtökohtaisestikin on tällainen, että tämä on ihan kuin, no ei nyt sano tehty Jukolaa varten, mutta että teillä on ollut aika paljon enemmän valmiina tässä kuin jossain muussa, missä kaikki on rakennettu ihan joko metsän keskelle tai jollekin pellolle. Meillä on siltä osin tämä on hyvä, mutta kyllä me aika paljon ollaan jouduttu tekemään niin kuin maanmuokkaustöitä. Mitä sitten se Venloista, niin onko teillä juoksujärjestys jo päätetty ja lukittu? Niin sulla oli ankkuri. Se on rankaisu hänelle. Mä lähden ensimmäisenä ja mä oon kyllä aika huolissani siitäkin, mutta hyvin se menee. Mä lähden sitten tokana. Okei, hyvä. Joo, että ehkä enemmän mua huolestuttaa se, että tehtiin sieltä niin kuin jotenkin riittävän hyvissä ajoin niin kuin takaisin. No sitten me tuodaan kyllä Jukolaan. Me ollaan laskettu kyllä, että tässä voi soottapi vähän kestää. Joo, kyllä. Näiden meidän harjoitusten mukaan mehän ei olla kuntorasteella koskaan ensimmäisten joukossa. Ei, me ollaan kyllä siellä niin kuin
hitaasti harkitusti, mutta aika varmasti. Kannattaa lähteä mukaan. On siis ollut tosi hauskaa kaikin puolin. Et jos vähänkin miettii, että tekisi mieli, niin kannattaa. Ja sitten se rohkeus. Ei tässä kauheasti niinku taitoja etukäteen tarvii, että niitä voi harjoitella, opetella. Ja ehkä sitten se, että kyllähän me ollaan vähän puhuttu tästä, että kun on niinku jo 40 plus ja näin, että jotenkin niinku joku oma uusi harrastus, se tekee tosi hyvää oppia jotain ihan uutta. Kyllä. Ja ihan eri laji. Onhan me nyt vähän liikunnallista taustaa, mutta ei ehkä sille, että tulisi kauhean paljon hikeä. Joo, mutta ei se, kyllä mä väitän, että jos mä olisin soittanut teille siis ihan normi-iltana ja sanonut, että lähdetäänkö kuulkaa suunnistamaan, niin näähän olisi sanonut, että ootko sä ihan terve, että me käytiin vappunakin. Ei olisi ennen käyty vappuna tässä harjoitusrasteilla. Ja moni perjantai-ilta on mennyt niin kuin metsässä nyt suunnistus. Joo. Ei ihan rohkeasti vaan ja sit sopivalla huumorilla, että eihän meidän tavoite ole voittaa kait. No ei todella. Kokemus edellä ja siis oltais muuten oltu täällä aivan 100 varmasti talkoissa. Joo, kyllä. Mutta antaahan tää taas yhden semmosen kyllä tästä sitten lisäkokemuksen kiikkustuolissa varmasti, kyllä. Ebba Venlojen numero, muistatteko? Vai katsotaanko listoilta? 1300 jotain. Joo, kyllä. Eli siis ihan tuolla kärkikahinoissa. Tietyllä tavalla, jos se on jonossa, niin on kärjessä. Ensimmäisessä toisessa kärjessä. Mutta sieltä pääsee hyvin niin tarkkailuasemista liikkeelle. Kyllä, ja olen ymmärtänyt, että jos menee tosi hyvin, niin sitten meillä olisi ensi vuonna sit paremmat aset. Aivan. Niin, näin. Tämä vissiin taas etuilin. Ei, katsotaan tää. Tässä on niin paljon muuta oheisjuttua, mikä meitä myös kiinnostaa. Siis se, että päästään ulos sieltä, päästään vähän näkemään, että mitä täällä kylällä. Eihän me nyt oikeasti tuossa 100 metriä kodista kauhean usein ole tämmöinen mallasrasti. Aivan. Niin, tai uima-allas. Mutta kyllä mä sanoisin, että kyllähän se on ollut kans osalle meistä niin siis mieletön matka. Osoitan Petraa, joka siis vältteli kaikin tavoin metsää, koska metsässä on käärmeitä, karhuja, susia ja kirahvejakin, niin hänhän ei tule metsään mistään hinnasta. Ja nyt tää juoksee siellä ilman mitään esteitä. Että en ehkä enää huutele niin paljon edes. No etkä tömistele niin ehkä alkuun. Mä osaan, siis mun katse on noussut. Se on ollut kyllä hyvin tälleen zoomailtu. Ja ei ole ainuttakaan käärmettä nähty. Siis sillä lailla, että kun se on ollut mun pelko. Niin no treeneissä ehkä joo. No kuulit ehkä yhden. Ei, kun mehän nähtiin nyt. Niin sinä näit, mutta mä en nähnyt. Mut joo. Varmaan Venlo ja Jukolan aikaan niin metsässä niitä käärmeitä on piilossa. Ei siellä ole niin paljon porukkaa. Että jos on käärme tai hämähäkin seittiin, niin sitten tietää, että ei nyt ihan ole ihan ehkä optimaalisella. Ei, ja eiköhän ne vähän aja, siis täällähän kyllä on isoja eläimiä. Mutta mä luulen, että ne vähän niitä saattaa tuolta ulos. Kyllä. Hei, Ebba Venlat, laittakaa seurantaa, kannustetaan heitä tulevassa Venloissa. Ja toivottavasti tavataan täällä Mallasrastilla tai jossain muualla kisojen aikana. Joo, Puistoslogani on metsä häviää aina, niin eiköhän se ole teillekin sopiva tässä harjoituksessa. Hyvä on. Loistavaa. Kiitos paljon haastattelusta ja tsemppiä kisaan. Kiitos. Meinattiin unohtaa, mutta onneksi Jussi muistaa sen, että mitä oltiin etukäteen kysytty. Että meitä kiinnosti, kun Puisto oli ensimmäistä kertaa Tiiumiilassa nyt ja tuntui, että siellä on pelkästään niitä ammattilaisjoukkueita, niin miksi se on näin? Miksi Jukolaan tulee niin valtavasti joukkueita ja Tiiumiilaa ei? No yksi juttu on tietysti, että Jukolasta on tullut Suomessa sellainen, siitä on tullut niinku juttu, että kaikkien pitää kokea se. Se on semmoinen niinku miehuus- ja naiseuskoe, että jos ei ole suorittanut Jukolaa, niin ei ole elänyt tai suunnilleen näin. Näin mä sen olen käsittänyt monen kanssa. Mutta Tiiumilla, niin se ajankohtahan on normaalisti siinä huhtikuun loppupuolella. Ja silloin on vielä ennen vanhaan, kun se järjestettiin Tukholman seudulla oikeastaan pelkästään, niin se tarkoittaa, että Tiiumilan osuudet, niin ne on melkein, tai ne on suuremmaksi osaksi ne on pimeässä ja ne on pitkiä osuuksia. Niin se karsii sitä. Olosuhteet voi olla kovat, voi olla vielä melkein pakkasasteita tai pahimmillaan räntäänsä. Toki niitä voi nyt Jukolassakin tulla, onhan niitä ollut tapauksia, että on ollut huono keli, mutta niin kuin todennäköisyys, että Tiiumilassa on huono keli, niin on ehkä ollut suurempi. Ja ei se silloin, ei se rohkaise ihan amatööripohjat lähtee juoksemaan sitä. Kato, kiuaskiviä on niinku tonnikaupalla.
Joo. Mutta kun mennään katsomaan niitä saunoja, niin niitä kiukaitakin on aika monta. Niin ainakin perinteisesti se on ollut se 5 kiuasta per sauna. Jari voi siitä kertoa, koska mä just mainitsin asiasta, mutta mä en osannut sen sanoa. Mä sanoin, että Finfoamin joku... No niin, eli kerropas mitä me katsotaan tällä hetkellä. Me katsotaan Finfoamin, niin kuin näkyy, niin uutta konseptikokeilua Jukolan saunaksi. Eli kun vanha Jukolan sauna näkyy tuossa, ja silloin se on telttarakenteinen, siinä on eristettä semmoinen 50 milliä. Niin tää Finfoam lähti mukaan kokeilemaan tämmöistä elementtiä. Tuossa elementin paksuus on 330 milliä. Ja idea on Hiiliviisan Jukolan mukaisesti mahdollisimman vähän käyttää polttopuuta verrattuna tuohon toiseen. Totta. Niin me tehdään toinen testi, että toimiiko tämä, ja jos tämä toimii, niin voi olla, että tästä tulee sitten jatkossa Jukola-standardia tästä, mutta se ei ole vielä. Onko tämä elementeistä tehty, että tämä voi kasata ja purkaa siis, sitten? Joo. Ja tästä ei pitäisi löylyn karata. Aivan mahtavaa. Joo. Ihan. Wow. Oliko tästä täällä olevasta infrasta sitten hyötyä? Joo, kyllä tässä on näitä tietenkin kaikki viemäröinnit ja sitten vesijohtoverkosto on niin kuin lähestulkoon niin kuin valmiina, niin sehän on niin kuin tietenkin iso plussa, että voidaan kytkeä sitten nämä suihkut sitten siihen verkostoon ja vedet sitten, suihkun vedet valuvat sitten jotain reittiä oikeisiin osoitteisiin. Joo, niin että ne päätyy sitten puhdistamolle eikä mihinkään kyllä, ojiin. Niin, kyllä. Tosi hyvä juttu. Kyllä. Tämä on kaupungin aluetta ja tässä on tuommoinen purettu vanhainkotiin tuossa noin, että tämä on niin ollut vanhainkoti on tässä ollut. Joo, tämä on kompakti tämmöinen kokonaisuus. Täytyy sanoa, että tämä näyttää kyllä todella hyvältä ja tämä olohuonekonsepti, mistä aloitettiin, niin vaikuttaa just siltä, että sit odotellaan vaan, että ne tulee muutamat henkilöt vielä tämmöisten niin kuin retkisohvien ja muiden vastaavien kanssa sitten. Omat retkituolit kannattaa ottaa mukaan. Että suunnistuskisoissa olevat niin, no, tottunut siihen, että on oma se tuolireppu tai joku semmoinen mukana, mutta että jos semmoinen niin kuin ensimmäistä kertaa oleva, niin oma joku istuin kannattaa olla mukana, semmoinen kevyt rakenteinen istuin, niin sillä sen saa sitten istuttaa mihin tahansa haluaa sitten suurin piirtein. Mainio homma. Tällä kartalla spekuloimme, minkälaisia reittejä Venloilla saattaa olla tänä vuonna. K-pisteeltä lähdettäessä varmasti tulee kysymykseen, että mitä kautta tuon ensimmäisen ison mäen kiertää vai edeteneekö ihan suoraan rastiviivaa pitkin. Eka rasti lienee noin kilometrin tai reilu kilometrin päässä ennen järveä aluetta, jotta päästään kiertämään mukavasti vastapäivään koko rata Isomman järven pohjoispuolella. Tuolla alueella on aluksi ehkä ensimmäisen pitkän rastivälin jälkeen pari lyhyempää, mennään hieman ylös ja alas, mutta sitten rastit kartalla 4, 5, 6, aika tasasta maastoa, jossa pitää olla todella tarkka. Täällä meidän mallikartalla ei näy juurikaan kiviä, joita luonnossa on erittäin paljon. Tiet, joita ylitetään, niistä nyt saattaa olla pikkasen apua, että löytää itsensä takaisin kartalle, jos ei ole ollut kartalla, mutta muuten niistä ei juurikaan ole varmaan hyötyä etenemismielessä. Tuon kartan järven pohjoispuolella muutamat rastit, 7, 8, 9, ovat, jos ne noille alueille osuu, niin siinä on varmasti todella haastavaa laskevaa isoa rinnettä, jossa tarkkojen selkeiden maamerkkien näkeminen on todella hankalaa. Mutta veikkaamme, että reitti kulkee tuosta, kunnes sitten kaartaa takaisin kohti kilpailukeskusta, jossa kuitenkin tuossa kilpailukeskuksen eteläpuolella on isompi mäkialue, jonka päällä on varmasti useampikin hajontaraste. Siinä on varmasti kiveä ja pientä jyrkännettä, notkoa ja niin edelleen. Ja saadaan hajontaakin aikaa ja erityisesti kärjen osalta mielenkiintoisia tilannemuutoksiakin. Kunnes sitten laskeudutaan aika jyrkkää mäkeä takaisin kilpailukeskuksen peltoalueelle, joko vaihtoon tai maaliin. Tällä kartalla spekuloimme sitä, että minkälaista reittiä Jukolan osuuksille 1, 2 ja 3 mahdollisesti tarjotaan. Ensimmäinen rastiväli todennäköisesti on pitkä, kuten monena edellisenä vuotenakin on ollut. Tässä karttaspekulaatiossamme on noin reilu 3 kilometriä ja reitti kulkee siis sellaisia alueita, sellaisten alueiden läpi, jossa on lukuisia teitäkin ja miksei muutama polkukin, mutta siten, että juoksijat joutuvat tekemään erittäin merkittäviä reittivalintapäätöksiä edetessään kohti ensimmäistä rastia. Ekalla rastilla luonnollisesti on hajontaa, ja tässä olemme vain arvioineet, että hajontarasti-alue olisi tuossa rastin 1 läheisyydessä.
Sieltä lähdettäisiin kiertämään tätä kartan isoa järveä vastapäivään ja tuossa rasteille 2-3 edetessä ylitetään todennäköisesti muutama metsätie, mutta sellaisessa kulmassa ja kohdassa, että niistä ei juurikaan pitäisi olla apua suunnistusreitillä etenemisen suhteen. Ehkä siellä itsensä voi paikata kartalle, ehkä ei, mutta tiet mitä todennäköisemmin painetaan yli aika lailla suorassa kulmassa. Sitten nämä rastit 4, 5, 6, 7, jopa 8 on tuollaista jo hieman haastavampaa aluetta. Ja erityisesti tuolla tämän reitin ihan eteläosissa rastit, tosiaan äsken mainittu 8, 9 ja 10, ovat todella haastavalla alueella, jossa on korkeuserot suht maltillisia. Siellä varmasti on enemmän hakkuumetsäalueita, joita tällä kartalla ei näy, jolloin reittivalintojen merkitys korostuu todella paljon. Välillä saattaa olla, että kannattaa kiertää. Polkujahan ei juurikaan ole, mutta metsätyyppejä, alueita noudattaen sieltä saattaa löytyä nopeakulkuista isoa avokalliota tai sitten varsin hidaskulkuista taimikkoa vanhemmalla hakkuualueella. Kannattaa olla tarkkana. Sitten tuolta kartan eteläisemmästä tuosta lähdetään takaisin pohjoiseen. Edelleen rastit 10, 11, 12, 13 tuolla alueella, 12 ehkä korkeammalla mäellä. Mutta sitten lähdetään kiertämään tuon järven kautta. Tuossa on tuo iso, voisiko sanoa Nevadan osavaltion muotoinen suoalue. Emme usko, että reitit menevät sen läpi, vaan kiertävät tuosta erittäin houkuttelevalta järven ja suoalueen välin jäävällä alueella. Siinä on pari korkeaa, jyrkkää seinästä kallioaluetta, jossa taatusti on pientä koloa, jonne saa hienoja hajontarasteja. Ja matka jatkuu sitten kohti kilpailukeskusta kiertäen edelleen tätä rataa vastapäivään siten, että ei risteydytä tuon kilpailukeskusta lähtevien reittien suunnistajien kanssa ja palataan tuon kilpailukeskuksen eteläpuolisen mäkialueen kautta, jolla varmasti on useampi hajontarasti, kunnes sitten pudottaudutaan tuonne kilpailukeskuksen pellolle varsin jyrkkää mäkeä. Tuo kilpailukeskuksen eteläinen mäkialue, niin siellä varmasti suunnistajat menevät ristiin rastiin etsien rasteja pienelläkin alueella, jotta saadaan kunnon loppuhärdeli. Sitten jostain syystä mut kuitenkin kaikkien surkeiden suoritusten jälkeen mut valittiin Lynxin ykkösjoukkueeseen Jukolan Viestin Paimiossa. Ja mä olin tosi epävarma siitä vielä niin kuin sillä kyseisellä viikolla, koska tuntui raskaalta ja mä en uskaltanut tehdä enää niin kuin oikein mitään muuta kuin hiljaa hölköttää ja sitten ottaa semmosia niin kuin 10 sekunnin veto, että saisi vähän terävyyttä. Ja sitten me saavuttiin sinne Paimioon ja lähdin vähän niin kuin matalin mielin sitten lauantai-iltana. Me asuttiin semmoisessa omakotitalossa siinä laitettiin sauna päälle. Mä ajattelin, no mä lähden vetämään pikku saunalenkin nyt tässä näin. Illalla aika myöhään, siis joskus 8-9 aikaa. Sitten mä vaan tunsin, että ei hemmetti kun tuntuu hyvältä. Se laukesi siihen ja sitten mä juoksin seuraavana aamuna mä juoksin viidennen osuuden, joka oli silloin joku 12 kilsaa pitkä. Se tuntui vaan hienolta. Mulle Jukola on ollut aina sellainen sytyttävä tekijä, että vaikka kausi olisi muuten mennyt huonosti tai ei oikein ollut sitä virettä päällä, niin Jukolassa se on aina jollain tavalla löytynyt. Ja aamuyö, kun rupeaa jo vähän valostamaan olemaan ja ei tarvitse enää lamppua päässä, vitososuus on yleensä ollut se mun juttu. Ja jotenkin kun sä vaan tuut sinne kilpailupaikalle, siellä kuulutus pauhaa, jengi on joka suunnassa, keskellä yötä, keskellä ei mitään jossain Suomen korvessa, niin siinä on vaan jotain hienoa. Ja todisteena tässä on se, että useampana vuonna niin vitososuudella on ollut ihan top 15 osuusajat, vaikka on juostu ihan ynnä muuta sijoilla, niin se on kyllä jotenkin, se on vaan hienoa. Ja en malta odottaa, että pääsee taas kerran lähtee vitososuudelle Porvoon yöhön. Mä muistan aina mun ensimmäisen Jukolan Viestin Pyhäluosto. Ikinä aikaisemmin Jukolasta kuullutkaan ja kaverit houkutteli mukaan. Ja se mikä mua ihmetytti siellä ja pelotti etukäteen, että hei, kuinka mä pärjään, kuinka mä onnistun ja miten se homma sujuu. Mä sain pitkän yön, joka silloin sattui olemaan päiväosuus, kun aurinkopaisto. Mutta se mikä mut oikeasti yllätti ja minkä mä toivon, että kaikille Jukolan käville välittyy, on se Jukolan äärimmäisen hieno yhteishenki ja se fiilis, mikä vallitsee kisakeskuksessa, mikä vallitsee metsässä.
kaikkien täällä olijoiden kesken, niin se on semmoinen tunnelma, mikä kannattaa ehdottomasti tulla paikalle kokemaan. Se on hieno asia. Oikein hyvää Jukolaa kaikille ja toivottavasti kaikki alittaa ennusteet. Hankalakulkuista maastoa. Tää on just sellaista, mihin harrastelijasuunnistaja helposti päätyy, jos ei ymmärrä lukea karttaa, niin kuin tässä tapauksessa kävi. Mutta siinä sitten sen sijaan, että käännyttäisiin takaspäin, niin otetaan kiltisti ja mennään suunnan ja maastonmuotojen mukaisesti eteenpäin. Onpas todella inhottavan olosta maastoa kaikin puolin. Pidetään edelleen huolta suunnasta. Tuolla maastot menee ihan hassusti. Ei se mitään sellaista ole. Eli nyt täällä herra pähkäilee, että minne mennään. Millä me ollaan menossa? Me ollaan menossa 52. Missä me ollaan? No, se onkin hyvä kysymys. Väittäisin, että me ollaan kuitenkin aika lähellä tossa menee se ojan pohja, pitäisi mennä tossa ja tuolla nousee rinne ylöspäin. Tässä kohtaa suunnistaja saisi Jukolassa apua kanssasiskoltaan ja veljeltään, mutta nyt tässä tapauksessa ei ole. On korkeintaan tuomitseva kamera. Ja nyt tehdään todella huonoa mikroreitin valintaa. Mennään tänne ylös. Päästäisiin vähän kirkkaammille maille. Tästä saatetaan päästä kiinni. Tässä on nimittäin se ojanpohjan viereinen kallio ja jyrkänne, mikä on just se, mitä tässä haetaan. Paitsi nyt on kauhean vaara samaistumisvirheeseen. Tuossa on huono mennään takaisin tänne alas. Tullaan täältä. No? Saa. Tarkoitatko mennä ulos kartalta? Häh? En. No niin, tupas. Kato Mitä hemmettiä, tähän näytti ihan väärin. Ootas vähän. Kato, kun me ollaan noin. Ja siis, me ollaan oikeasti menossa väärin. Hemmetin hyvä. Siis mä oon ihan hukassa. Paristaa metriä sivussa. Lähinkö mä ihan väärään? Mä lähdin pohjaa. Mä tiedän, hei, nyt mä tiedän missä me ollaan. Tää on tää jyrkänne, mikä on tossa. Ja mä oon menossa niin sanotusti täsmälleen väärinpäin. Erittäin hyvä havainto. Eli me otettiin tuosta ojasta kiinni ja mentiin tänne, kun olisi tarkoitus ollut päästä tonne alas. 52 löytynyt. Huomatkaa kuvaa ja täällä ollaan. Pummi oli sellaista, sanotaanko hieman kalevarasti pummia suurempaa luokkaa, mutta löytämisen ilo on siitä huolimatta aika mahtavaa. Mä olin hieman huolissaan, kun sä sanoit yhdessä vaiheessa, nyt täytyy olla tarkkana suunnan kanssa, ettei lähetä 360 astetta väärään suuntaan. Ei niin, mutta lähdettiin vaan. Se on aika sama suunta. Se ei ollut ihan 360 astetta, mutta se oli noin 45-60 astetta väärään suuntaan. Ai. No niin, terveisiä kaikille harrastajasuunnistajille, itseni mukaan luettuna. Näin se menee. Ja annetaan kollegoille mahdollisuus tehdä omat mokansa tai loistaa hieman paremmin. Kuka haluaa mikrofonia? Avatka se.